Ampia 190 Powrider on varmaan yksi mallivuoden 2016 mielenkiintoisempi uutuuksia. Noin 5,5 metrin kokoluokkaan tuleva Powrideri, jossa etenkin tämä tuulilaisen takana oleva avotila ja tuo peräntila on saatu toteutettua erittäin onnistuneenolaisesti. Pidetään mielessä, että ollaan vain 5,5 metrisessä veneessä tai pikkasen yli 5,5 metrisessä veneessä. Tässä on hyvin tilaa tässä takatilassa, pystyy sekä kulkemaan että istumaan iso porukka. Jääkaappi saatavilla lisävarusteena tässä koko luokassa. Harvinaisempaa herkkua muunneltava avotila, eli tätä kartturin penkkiä selkänojaa kääntämällä saadaan oleskelutila istumapaikkaa lisäpatioilla ja lisälevyillä. Tähän saadaan sitten vielä ihan niin kuin yhtenäinen L-sohva muodostettua. Tässä koko luokassa ehkä poikkeuksellisinta on tämä perän hyvä kuljettavuus, eli kuomutalli on saatu painettua melko matalalle, askelmat siitä uimatasolle, ja huomioarvoista on se, että myös tästä moottorin etupuolelta pääsee tuolta perästä kulkemaan poikkeuksellisen hyvin.